No niin, kyllä mä käynnistys 22. Mitä pitää mä päätä? No mäpä kattamaan säkäs. Henkinen kontrolli sitten. Ykkösmoottori, ignition. Siihen mä päät jonkun napin. Kakkosmoottorille omaa. Se on siinä. Sitten painetaan. Onko pausi päällä? Niin, kaasu pois ja painetaan normaalisti starttia. Hiekat nousee tuossa 6 tonnia ykkösmoottorilla. Se nousee, niin sitten painetaan sitä ignisiä ja vietetään pohjassa. Ei vielä. Nyt. Ykkönen. Vietetään pohjassa. Lähtee kiekat nousee, pyörittää tuo mittari yhden kerran ympäri kokonaan, nappi on pohjoisen vielä. Vieläkin nousee, vieläkin on nappi pohjassa. Jos haluaa, niin eipä valitin tuosta, että se ottaa pelkään ykkösmoottori nyt. Ja annan sille vähän kaasua. Kiekat nousee tuonne. Nappi on vieläkin pohjassa. Sitten nyt löysään tuota. Nyt. Nyt voin löysätä sen. Sitten valitin kakkosmoottori. Siinä kelkan nyt nousee pikkuhiljaa tuonne nuo kierrokset. Sitten kun nousu 6 tonniin, niin no, paino jo nyt. Ja pohjoisa piitetään. Lämpöjä pitää seurata, että ne menee tuonne punaisen puolelle tuossa. Pyörähtää yhden kerran ympäri. Vieläkin on nappi pois. Sitten nyt oikein varovasti kaasua lisätään ja seurata tuota lämpötilamitteriä tosit, se ei mene punaisen puolelle. Sitten kun tuolla naksahtaa tuo lukko tuolta noin, nyt voi löysätä napit. Sitten valitaan molemmat moottorit. Se on siinä. Tuosta välistä tuikataan. Nyt on jarru pohjaisaa ja kone menossa suurin piirtein suoraan, niin lisätään kaasua. Noin 95%. Ja 100 jarrua tuikkailen, saa pysymään suorassa. Mennään.
kaasu 95%. Enpä lasku. Oikein kaasun kanssa pitää vaan rouvan, että ihan nopeaa käyttää, niin samma. Tai se sammuu se moottori, niin se voi kokeilla sillä lailla uudestaan käynnistä, että painaa sitä ignition switchiä pitää pohjoisella. Pysähtymäänkin tämä tuo. Se ei samaan aikaan sitten laippoja käytä tuon laskutelineiden kanssa.